Moi, ja sitten erilainen paikka, nimittäin Olkiluodon ydinvoimalan vieressä ollaan. Tässä on tämmöinen vierailukeskus ja luontohavaintopolku. Mä oon viimeksi käynyt täällä 90-luvulla. Silloin pääsin tutustumaan ihan tuonne voimalaitokseen erikoisluvalla, mutta nyt mennään katsomaan, mitä luontopolulta löytyy. Droonien lennättäminen alueella luonnollisesti kielletty ja kuvaaminen on täällä kiellettyä muutenkin, paitsi täällä luontopolulla, kunhan ei kuvaile mitään kiellettyjä asioita. Nyt kuvataan luontoa. Voimaa luonnosta. Joo. Täällähän on mitattu kaikkea muutakin kuin askeleita luontopolulla, nimittäin säteilyä. Jo vuodesta 1972 kertoo täällä infokyltit, eli ennen kuin Olkiluoto 1 on edes valmistunut. Kaikkea dataa on kiva kerätä ja tarkkailla, ja sehän on osa niin kuin ymmärryksen kasvattamista ja luonnon ja turvallisuuden niin kuin yhteensovittamista. Täällähän ei niin kuin ylimääräistä säteilyä ole. Se on niin kuin faktaa, se me tiedetään. Täällä mitataan koko ajan asioita. Ja nyt me painutaan lisää syvemmälle tuonne luontopolulle katsoa, mitä sieltä löytyy. Jatketaan siitä. Katajaa kasvaa ainakin siinä. Katajahan on yksi maailman laajimmalle alueelle levinnyt havupuu. Tässä meillä on sinisorsa ja täältä löytyy telkkä. Havaittiin siis pari lintua myöskin tästä reitiltä ja matka jatkuu tonne eteenpäin kameran osoittamaan suuntaan. Aika kiva lämmin paikka. Jaha, jääkauden merkkejä. Niin, tänään on 27, oli tuossa auton mittaras lämmintä kun saapui tänne. Ja täällä jääkauden merkkejä sitten. Esimerkiksi meren äärellä olevia lintuja. Ja tää Olkiluotohan on nimensä mukaan luoto eli saari käytännössä. Ja tällä saarella on iso merkitys lintujen muuttoaikana. Tää on niiden levähdyspaikka ennen kuin ne jatkaa matkaa. Miettikää, tässä on joskus ollut yli kilometrin paksuinen jääkerrostuma jääkauden seurauksena. Asteroidi on osunut maapalloon ja sen sellaista ainakin kyltissä niin kerrottiin ja arveltiin. Ötökkäpuistoa kohti. Hieman ihmettelinkin, kun autolla saavuttiin, kun oli jos jonkinlaista erikoisen näköistä ötökkää auton päällä, mutta täällä tosiaan ötökkäpuisto ja käävistä kerrotaan myös jotain lisäinfoa. Valkohäntä kauriita. Täällä kerrotaan, että Pohjois-Amerikasta ovat kotoisin. Ja näähän tuotiin aikanaan Laukon kartanoon Vesilahdelle kuljetuksella sieltä Yhdysvalloista ja päästettiin tietty lauma irti. Ja nyt ne on sitten vähän riesana ainakin minun mielestä täällä Suomen luonnossa. Hirvi sen sijaan kuuluu Suomen luontoon. Ei näy juuri nytten hirveä. Paljon kaikenlaista lentelee ja olisiko nää nyt sitä Ötökkäpuiston asuintilaa, mökkitilaa, ilmasta majoitusta heille. Aamiainen ei taida kuulua hintaan, ellei sitten vierailijoita lasketa lounaaksi ja aamiaispalaksi. Päästiin oikein siihen kunnon Ötökkäpuistoon. Tässä on niiden ötököiden päämaja ja siellä on sivurakennuksia. En tiedä, onko ketään kotona. Vai ovatko vierailulla tai syömässä. Toivottavasti ainakaan tässä ihan lähistöllä. On sitten mistä valita. Kaikki ei halua tommosia suorakaiteen mukaisia majoitusvaihtoehtoja. Siksi löytyy tämmösiä pyöreitäkin ja täällä se majoitustarjonta sitten jatkuu. Semmoista pohdintaa tässä, että olisikohan siihen voinut tuoda oman pienen ötökkälaatikon hotellin erilaisilla täysillä palveluilla erilaisille ötököille, vireille vai
ovatko ne vain täällä paikallisesti sitten asennettuja. Ja siinä kasvaa naavaa männyssä runsaslukuisesti. Kertoo jälleen puhtaasta luonnosta. Tällaista on Suomessa. Täällä on semmoinen kuivan metsän tuoksu, mäntymetsän tuoksu, jonka voi kuivana kesäpäivänä kokea, kun metsässä liikkuu. Tuollainen naava, sehän on ilmansaasteelle todella herkkä. Jos on rikinyhdisteitä erityisesti, niin eihän se kasva kuin muutaman millin, mutta sitten kun on puhdasta ilmaa, niin voi hyvinkin olla 10-20 senttiä pitkää naavaa. Tällaista partaa vähän muistuttavaa rihmastoa. Ja tää havaintopolku, tähän kiertää tässä vierailukohteen tavallaan ympäri tämmöisen mukavan kierroksen. Ei tarvi siis muualle lähteä eksymään. Ja samalla kun käy vierailukeskuksessa, minkä pääsee päivittäin sisään ilmaiseksi, niin voi poiketa tähän luontopolulle. Noin 60% täällä Olkiluodolla täällä on niin kuin metsää. Ja pääpuulajeina on ihan selvästi mänty ja kuusi, joskin tuolla sitten ihan meren rannikolla ja rannalla siellä kasvaa sitten lehtipuita. Metsä on kaiketi sellaista mustikka- ja puolukkatyypin kangasmetsää. Tervaleppää mainostetaan täällä. Löytyy sitten tosiaan rannikolle tähän tultaessa. Ja täällä sitä mustikkapuskaa sitten näyttää olevankin. Muurahaisia vipeltää täällä kävelypolulla samassa paikassa, missä itse astelee. Ja tuossa oli näitä käärmevaroituskylttejä, niin ainakin itse olen oppinut sen, että siellä missä on muurahaisia ja siellä tuskin on käärmeitä, niin ihan mielellään sitä menee niin kuin samaa polkua, joskin en mä nyt ihan täysin vakuuttunut enää koko asiasta ole. Tämmönen pikkupätkä täältä Eurajoelta, Olkiluodolta, ja meidän matka jatkuu eteenpäin. Katsotaan minkä seuraavaksi päädytään. Ei muuta kuin näihin tunnelmiin. Moi moi!